ollut joskus vähän humalassa uimassa siellä. Vähän humalassa. Emme ole koskaan ollut häirikki, mutta on ollut humalassa siellä. Sitten on tullut aina siellä. Just tällainen tuonne puolelle. Hyvä tämmöistä lähti. Ei mie siis. Onko se O? Onko se A? On! Onko se B? On! Onko se K? On! Mikä se on? Okei! Pallokissat! Pallokissat! Pallo, pallo, pallokissat! Onko se O? On! Onko se A? On! Onko se B? On! Onko se K? On! Mikä se on? Okei! Pallokissat! Pallokissat! Pallo, pallo, pallokissat! Sitten tultiin yhteistulokseen. Ei. Okei, me menen saunan kautta pois. Kuka? Hyvä kun sä et kertonut, että kättään on uimassa ja voimalla. Ja vittu. Hyppää Ei siellä. varmaan ollut. Onks se käynnissä? Sitten kun mennään enää jalkaan, niin hyvin Käynnissä. Nyt se laittaa jumalauta ja itää kaveri. Se on saatana ikinä pääse uimaan. Ei, silloin kun mä oon päässyt. Vanhassa käyttää. Ei sinne nyt säväskään, niin voi Sano tulla sille, et soittaa heti mulle. ensimmäisenä. Paljon on uimavalvaa Nyt taskuun lähtee! Eka tuomio oikeesti! Onko se monta Peilokosi! Viikakosi! Et aina aivan ympätään! Hän on ollut Jeesus kaksi, jumalainen pallokaksi! Meillä on Mika Kolsi! jonkun Se on ajan? jotain ihan oikeesti. Sama mitä on pelastushenkilöllä muuten. Siikatkaa ne. Joo. En mä viitti niitä käydä selittämään. Ei kunhan tuli vaan mieleen, että niin. Se on ihan oikeesti silleen, että teidän vittu henki on meidän vastuulla. Sen takia mietinkään, että niin, kun mä halusin tietää. Meille opetettiin armeijassa se, että vähintään Mikä se? samoilla. 200. Jääskeläinen, panu helvettiin! Vähintään pitää uida. Mistä lähtee Rice Krispies paketista osannut tuomarikortteja? Minä pääsin kesäkuun 10.80 siviilissä. Eli 80, silloin me on ehkä syntynyt. Noniin! Perkele, Pekalaisia ei Mä oon tuon kaverin kanssa ainakin 10 vuotta jalkapalloa. Se on hienoa, että kavereita. Ja hienoa, että tutustuu nyt tähän kaveriin, niin nyt ainakin tiedän, että ei tarvitse mennä uimaan, jos vähänkin on proville. Oi happi on! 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 Niin ihana! On meillä saaja yleisen katsako! Oi happi on! Niin ihana! Oi happi on! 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 Niin ihana! On meillä saaja yleisen katsako! Oi happi on! Niin ihana! Oi happi on! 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 Niin ihana! On meillä saaja yleisen katsako! Oi happi on! Niin ihana! Hyvä saaja, seuraava menee! Pallokessa luulee kanssa.
No se on hyvä, että on joku Tää nyt on sentään kahden maalin kannustusjoukkue. Niin. Hyvä särkkää! Älä liukastu! No sitä me tarvittiin just Kotepellakin on oma se rumpu se. Täällä on nää. Nyt ollaan se katsomaan. Niin, jokaisella on se fanisysteemi. Käsi! Hei, teetkö nyt sä korttia? Keltä me saan portti? No laitat sen sinne, että laitat tällaiselle jätkälle vähintään, että se kun tulee uimahalliin sisään, niin... Hei, mitä sitten? Sinut on vittu tsekattu jo aikoin sitten. Ei ollut se, kun sä lähdit uimaan. Mä oon tsekannut sut vittu valvonnusta aikoin sitten. Mulle oli No mitä siellä nyt laitoit, että mie saa nyt uimaan ollenkaan? Mulle oli tultu aikoin sit sanomaan ja tulosta jätkästä. Jos sä viat vitun Pekan Mun pitää jotenkin reagoida. Jos sä viat vitun Pekan taputa! Ootko käynyt Jos sä viat vitun Pekan, jos sä viat vitun Pekan, jos sä viat vitun Pekan salin taputa! puolella. Jos sä viat vitun Pekan taputa! Jos sä viat vitun Pekan taputa! Saman kaverin. Jos sä viat vitun Pekan, jos sä viat vitun Pekan, jos sä viat vitun Pekan Siellä on taputa! ollut Juhani, minä, AP. Mikä vittu on? No se on Ari-Pekka Yrjönen. Yleensä mä en tiedä muuta silloin. Mie en oo koskaan edes käynyt. Käsi edellä! Ihan turhaa kuvitella. Tuomari Jääskeläinen balettikoulu! Niin mut tiedätkö mikä Sieltä tulee minun jätkä. Hei, Silmät Onko katsomassa lääkäriä? asiakkaat sanoo, että niitä pelottaa olla. Yllättäen ei sattunut mihinkään! Sekoilla. Omatunto kolahti! On se joku kyborgi, kun noin nopeasti paranee? Totta kai, varmaan tolla. Hieno kerrossa. Ne on vaan ainoastaan käynyt saunomassa, suihkussa ja uimassa. Mut tiedätkö mikä mulla on siinä, että mie en uskalla... on yksi juttu. Tai siis mie Saanko mie kertoa? Ei, mut saanko? Ei. Jos mie sanon rehellisesti. En oo käynyt kuin kuntosalilla. Ihan sama kuin vanhat vittu kentän hoitajat. Hyvä pienittää! Tehkää mun kimppuun kun yleinen syyttäjä, vaikka me en oo se helvetin tehnyt yhtään Vittu, mitään. kuka on kysynyt vittu? Ei tarvi kunnon. No ei näköjään tarvi jumala. Minun. Saajan johdolla me mennään kakkoseen. Mulla on pari juttua. Saajan johdolla me mennään kakkoseen! Saajan johdolla me mennään, saajan johdolla Ei, nyt me minä mennään, kannan. saajan johdolla me mennään kakkoseen! Saajan johdolla me mennään kakkoseen! Saajan johdolla me mennään kakkoseen! Tulet sä? Saajan johdolla me mennään, saajan johdolla me mennään, saajan johdolla me mennään kakkoseen! Mie en ole siellä. Miehän niitä käy ees Enu. Mä ilmoitan sit kun mä lopetan. Jolla mennään uimaan nyt on ajettu pois. Näyttääkö niin niinku värittää tästä totuutta. Niinku eri asteella. Pankkitilikin näyttää enemmän. Ei, nyt on juotu liikaa vähän vissiin viinaksi. Sitten niinku aletaan syyttämään kaikesta mahdollisesta. No syytetään siellä juuri. Kato, nyt pääsee. Ota Pempi! Mitään muuta kuin uinut. Ja minut on... Onko se H? On! Onko se A? On! Onko se B? On! Onko se K? On! Mikä se on? OK! Pallokissat! Pallokissat!
Pallo, pallo, pallokissat. Mennä saunan kautta, pukuhuoneen kautta pois. Niin koeta nyt ymmärtää, koeta nyt helvetti ymmärtää se. Et sie sitä ymmärrä, niin sit mie voi mihinkään. Psoriasis. Tuleville! Ja se mietää Koko illan tulee! Hei, voitteko mennä muualle riitelemään? Mä kuvaan se. Kaikki paskaan tää nauhalla ihan oikeesti. Ville vie sen jenginsä vittuun nyt. Tai oikeesti mulla palaa käämiko. Muistakaa kyviläiset laittaa sportti kiinni peräs kun lähet. Kiva jätkiä kattoo tätä nauhaa, kun siellä on jotain vitu örvellystä. Jääs kannattaa sanoa vähän aikaa. Ei alas kuvaamaan. Sillä se ratkeaa. En ole riidellyt niin. mulla on psoriasis, niin voi sille minkään, mut työtte voi kieltää minua tulemasta uimaan. Nyt kaikkea. Tehdään se. Työtte voi kieltää minua, jos sorry. Törkeä! Tiedän sun kotiosoitteen! Arvaa tuomari, kummat kerkee portille ekaksi. Ei oikeesti, en vaan halua, että Hyvä. maalataan sen. Hyvä. Ei se mitään. Kannattajia pitää löytyä. Kuvat se mikkeessä muuten. Hapkin joukkue. Särkkä, sä oot ihan liekeis tänään! Oot sä niinku tiivis? Joo, edelleenkin. Spikki. Tavallaan. Eli ne saa... On se nättiä, kun se Eli ne saa itse nää videot. Joo. Iso tehtäväs pysynyt. Että me ajattelin, että niitä pitää tulemaan, mutta Mie tuun uimaan. ei mitään yritetä olla häiritsemättä yhtään. hyvä oppii! No niin äijät, kannustusta nyt hei. Toi peli kääntyy meille vielä. Oi happi on! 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 Niin ihana! On meillä saajille sekä teko! Oi happi on! Niin ihana! Oi happi on! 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 Niin ihana! On meillä saajille sekä teko! Oi happi on! Niin ihana! Oi happi on! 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 Niin ihana! On meillä saajille sekä teko! Oi happi on! Niin ihana! Ja yritän elää niin. Hyvä! Laitolla. Monta viikkoa hoilla pitää tehdä. Monta viikkoa pitää tehdä. Paljon? 3 viikkoa. 4. Oli 3 viikkoa. Vaihtoi kentältä poistui 20. Mä tiedän. Kuuntele. Selässä! Hyvä sajaa!
sanotaan ulos. Mä en usko. Jos mun menee sormet mustasti, joutaa amputoimaan. Ai, kun sattuu. Lopeta nyt Särkkäsen kitinä, se on ihan paska täälläkin ja se on aina olemaan. Mene vaihtoon! Ai niin vaan luonnontuotteet. Onko se Ville? On! Onko se Särkkä? On! Juudas! Hyi sielunsa Kymiläisille 2 hopearahasta. Aina kun sun haistaa. Särkkä, sulla on 10 opetuslasta siellä kentällä. Vaihin alkoholi sulle on. Kalja, punaviini. Onko se H? On! Onko se A? On! Onko se P? On! Onko se K? On! Mikä se on? Okei! Palokissat! Palokissat! Pallokissat! Anna mulle. Mä loppua saa! Yksillä on pistossa vitosen kulmalla. Kulmassa on hyvä veto. Aika lähellä on käynyt luomu. Mitäs? Voiko tää takapuolella? Mitäs? Oli ekapuolella. Muista säätöä. Olihan siinäkin paikka. Oli siinä ajan päällä. Kolmat veti ihan. Lopettaa luomu. Sun pitäis vastata ei. Meidän Särkkä Kelle sä taas Ihan väärää suhteen. Se oli just se vastaus. Minä näen kyllä, että sinua harmittaa pelasin seurassa, mutta se oli sun oma päätös. Sulla on niin ruva paitakin. Ei, kenes se on? Ei, käännä mitään. Ei se oo kenenkään syy. Mulla on tällainen sauti, joilla on syöpä, joilla on joku, joilla on joku. Not your fault. Hyvä kausi! Mä sanon. Oi vittu. Jos sä vihat Juudas Särkkää, taputa! Jos sä vihat Juudas Särkkää, taputa! Jos sä vihat Juudas Särkkää, jos sä vihat Juudas Särkkää, jos sä vihat Juudas Särkkää, taputa! Jos sä vihat Juudas Särkkää, taputa! Jos sä vihat Juudas Särkkää, taputa! Jos sä vihat Juudas Särkkää, jos sä vihat Juudas Särkkää, jos sä vihat Juudas Särkkää, taputa! Jos sä vihat Juudas Särkkää, taputa! Jos sä vihat Juudas Särkkää, taputa! Jos sä vihat Juudas Särkkää, jos sä vihat Juudas Särkkää, jos sä vihat Juudas Särkkää, taputa! On sanonut jotain. Anna nyt se potku jo, enhän anna! Jani. Kuulis Pakkasen vai joo? Enhän anna. Anna nyt joo! Kyllä sieltä ihan mun leppari! Me rakastatte jalkapallokulttuuriin, kun tää on Sä oot Jani. Opettele kirjoittaa. Aveli. Joo. Eikö sä sano mua vinkiksi Aveli? Joo. Se on teille, ei mie... Hyvä! Kolsi! Mikä on aina oikein. Ei mie... Jos en mie Valdemari ota, niin sit... Nyt voi kutoa. Sanotaan samassa joukkoon. Hyvä oli! Hyvä jätkät!
Totta helvetissä. Joo, nyt mun piti katsoa kumpaa Vittu saa tuosta 10 vuotta. Ihan kummia. 10 vuotta. Vittu kummias, hei. Ei Ei, silloin. Näitä on No totta kai, en tietää nyt. Lähetään yhtäkkiä KTP:tä kannattaa, kun me on KTP. Vaikka me otan tuossa kannattaa yhtäkkiä. Mitä vittua, teki se taas vaan. Voi jumala. 3 munaa. Suomi on uusi Maailmanmestari. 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 Suomi on uusi. Biljardimestari. Jos sä viat vittu Pekka taputa. Jos sä viat vittu Pekka, jos sä viat vittu Pekka, jos sä viat vittu Pekka taputa. Ajattelinko meillä nähtäisiin, kun se Jos sä viat vittu Pekka taputa. No Jos monta sä viat päivää vittu se Pekka, jos pitää sä viat vittu Pekka, jos sä viat vittu Pekka taputa. Maanantai, tiistai ja perjantai. Aivan unohtuma Heikka Pintasärkkä laulussa. Vai olit? Ei nyt pitää tulla kattoo mitä Olit se nää maanantai pelaa. tiistai töissä? En minä kato muista itsekään. No niin, nyt on. No niin, nyt tee! Tykittää jo! Hei, Ai jumalauta. Ja et sylkäs niin hauskoimmia. Sanoin, että sylkäs niin hauskoimmia. Et sylkäs. Joo, me muistan tän, kun se kävi vissiin medialle sanoi, että kuulin vaan tällä. Oi hapkion! Oi hapkion! Oi hapkion! Oi hapkion! Oi hapkion! On meidän saajainen sekä tako. Oi hapkion niin ihana. Oi hapkion! Oi hapkion! Oi hapkion! Oi hapkion! Joo, niin on on. niin ihana. On meillä saajainen sekä tako. Oi hapkion niin ihana. vittu me... Hyvä. Hyvä, jos kerkesi ja saman tien se lipesit siitä sinne. Ei tule. Ja kun me pelkattiin, että kerkeää. Kävikö nyt tällä? Ville. Hyvä Ville. Nurmelan Ville. Ei, kyllä me tiedän Ritolan, mutta se ei ollut Ritolan. Sehän on leikki 23. Eikö tää on Nurmela? Selviäähän se puolet kautta. Vitti vai? Ei enää selviä. Ei muuta, jos sulla on pohja alla. Ei se tää selviä. Saat siellä. Näin myös sen... Hei, se Ritola on mun parikaani. Joo, mie vaan... Onko se sun parikainen? Tää... Voi vittu, nyt mulla on pakko mennä vähän alemmas. Se on kirjakon täältä kesken. Ritolan Ville. Vai Sivilä vai? Ei kun mulla menee kaikki Ritola. Sivilät ja Ritolan sekaan. Mä tunnen yhden muusikon. Marko Ritola. Marko Ritola. Se on Se on Ville. se Se on Ville poika. Niiskä. Erittäin hyvä. Sun pitää puskea tuonne toiseen maaliin eikä siihen maaliin. Joo, että on Ja on se. särkkä maali. Mut onkohan sama? Laitetaan poppikoneet. Soimaan laitetaan taas. Onko sama kaveri? On se sama, Onko on se sama oikeesti? kaveri, on. Häh? Ihan oikeesti? On se sama kaveri. Oi vittu, en ois uskonut. Tuo biisi on... Se on käynyt meitä. Se on legendaarinen biisi, laitetaan poppikoneet soimaan. Ritola on Markon tekevä biisi. No se on käynyt Joo, meillä muuten tiedätkö? monta. Meidän porukoin tappelussa ja Oi. mitä kotkasi. Ja sit se oli kaveri.
Et aina aivan ymmärtää. Nyt mennään oikein. Jumalainen palveluksen. Meillä on Mika Korsi. Meillä on Korsi. Mika Korsi. Et aina aivan ymmärtää. Mä oon kuin Jeesus lapsi. Jumalainen palveluksen. Meillä on Mika Korsi. Älä tee sitä. Hyvä jätkät! Koska Särkkä vapisee! Nyt on se aika paljon kuitenkin maalimäärä. Okei. Toi särkkä on tehty. Joo, no se on toi, mut 5 aika tai 6 Hyvä linja! yhdessä pelaa. Siis siihen moni pelaa pystyy. Pelle, pelle! Niin paljon, että minä kerron Kenen noista? sun esimiehelle, että mitä sijoittaa. Ja Kevin Koussi jaksaa enää seisoa, älä nojaile niihin meidän Koska minä ottaa sit selviin. Lesi, milloin mies poistuu paikalta? Kyllä, joo, ei mitään. Ne varovasta alaset rönät. Joo, se on ihan järkevä. Taas kääntää, hyvä. Saajan johdolla me mennään kakkoseen! Saajan johdolla me mennään kakkoseen! Saajan johdolla me mennään, saajan johdolla me mennään, saajan johdolla me mennään kakkoseen! Mitä vittu? Mikä toi oli? Näit siellä, eikö sä? Kovas tulla naskia sille pelteelle! Anna pojan pelata! Antaa poikien pelaa Juman kautta. No niin, anna nyt sen ennen kuin aika kulu loppuu. Mikä lappu sulla on käy? Mitä siellä silti on, että sä mitään jalkapallosta ymmärrä? Ei ollut mitään virhettä. Ei siinä oo virhettä, eikä paitsi eikä Sikka, sama mies koko ajan! Taskulle! vittu mä rakastan tätä Ei nyt futiskulttuuria just tän takia. Just tän. Ota nyt se papru pois, käy sit siellä tässä ristin alla voita kuitenkaan. Poistin sut sen vastaan. Kiitos, kiitos. Jos mun sinne ikinä olikaan. Muuten vaan. Hyvät Sankko, vahvempana vaan eteenpäin. No niin, Hyvä jätkät! Hyvä paikka. Tästä voisi tulla kova. No niin, hyvä. Oi! Hyvä oli yritys, ei paha, ei paha. Onko se O? On! Onko se O? On! Onko se P? On! Onko se K? On! Mikä se on? On! Pallokissat! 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 Hyvä Miikka! Taka, tule. Hyvä on Piite! Hyvä painetta! Nyt on! Oi. Kyllä muuten paikka oli äsken. Niin no. Siis yksi. Otat sitä. Pallopeli! Ai! Hyvä veto! Saa vetää! No, hyvä laukoo. Kaveri kerää näistä. No, miekin kerän niitä. Pekka! Pekka! Mikä vitu Pekka? Pekka! Pekka! Mikä vitu Pekka? Pekka! Pekka! Eikö Mikä sen vitu takia mä Pekka? kysyn, Pekka! kerran, Pekka! kato, kun Mikä me vitu menettiin. Pekka? Pekka! Pekka! Mikä vitu Pekka? Pekka! Popokin voittaa Pekan! Vittu
kun itse pelasin Popossa täällä, aina saatiin Vaapi! No nyt. Takavalleilla aina tapahtuu. Älä mene sinne. Etukäteen. Ei pieni tässä en oo menossa. En oo niin kuvamassa, että on. Hyvä, kova pitää pelata, et suippakorvat kaatuu! Älä repäse korvasta! Joo. Minne? Etkä siis kuusi. Jättäkö miksi kyläläisellä niin suippa korvat? Kun niitä on saatavassa korvista näytetty, että ei tuolla homina. Se on vähän Janikin tietysti. Tää on sun markit. Mikä markiisi? Mikä se on? No. Mistä mietiä mikä on markiisi? Tänään aloitin ja Kato repusta. Mulla on tää tyhjiä törkkejä. menee. Varmaan väärä tappa. Siksi mulla on kaikki täällä. Kun minä en usko, että se Ykkönen se pelaa jalkapäivää! Menee hyvin pitkästi. Mie voisit joka suuntaan. Siinähän se on. Voiko Leksa vähän jees? Ei näkyy. Jos sä vihat vittu Pekka taputa. Jos sä vihat vittu Pekka taputa! Jos sä vihat vittu Pekka, jos sä vihat vittu Pekka, jos sä vihat vittu Pekka taputa! Jos sä vihat vittu Pekka taputa! Jos sä vihat vittu Pekka taputa! Jos sä vihat vittu Pekka, jos sä vihat vittu Pekka, jos sä vihat vittu Pekka taputa! Se on, kato. Pelaa vierasjoukkueena tai kotijoukkueena. Elämä on väärin. Vai mitä tuu? Ei tarvii enää. Kyllä sä oot sankari! Itti särkää! Vihat Juudas särkää taputa! Jos sä vihat Juudas särkää taputa! Jos sä vihat Juudas särkää, jos sä vihat Juudas särkää, jos sä vihat Juudas särkää taputa! Saako sieltä tulee pilkku? Kuuitun rajan sisällä kato. Nyt tässä on varma. Tässä tulee pilkku. Särkkä varo! Sieltä tulee pallo kovaa! Särkkä mennään kakkoseen! Saajan johdolla me mennään kakkoseen! Saajan johdolla me mennään, Saajan johdolla me mennään, Saajan johdolla Nyt toi me mennään mahdollisuus kakkoseen! päästä tasoihinkin vielä. Niin, helposti. Tässä on yli 10 minuuttia. Vielä voi mennä vaikka johdolla. Särkkä! Harmi kun Unkari voittaa. oli 3-1 tappia. Portugali. Ai Islanti. Varo jalkoi! Varo jalkoi! No niin! Yksi juttu. Joo! Se on ihan oikeesti. Islanti on semmonen musta. Islanti on musta hevonen siellä. Se on sellainen joukko, että se voi vetää niinku teki 9-2 Toi on kyllä. Tanska voitti 9-2 Käy siellä! Päivittää jopa Evitä.
Siellä on 11! Joo, kyllä me tiedän, kun se selitti siinä lähetyksen aikana, mitä siellä on ja mitä siellä ei. Julli, sä joat 100-0! Joku Eidur Gudjonsen Barcelona. No niin, lisää tulee! Lisää! No mitä vittua? Pöllö! Syötä särkälle! Silloin varma! Älä kuluta aikaa! Yes! Aja pelaaja! Särkä! Tosi pitkään näiden omien työn. Tilanne sellainen. Jos yhtään lohduttaa, niin ei oo niin ollut. Me käytiin tää, monet jo tulit tänne. Niin, eli me käytiin vartin mä lähdin kattoo pesispeliä. Ei voi olla! Kun oltiin tarpeeksi katsottu pesispeliä, niin tultiin tähän. Mitä siellä kyykkäilet? Siellä vessa on sua 200 metrin päässä. Onko se H? On! Onko se A? On! Onko se B? On! Onko se K? On! Mikä se on? Hokki! Palokissat! Palokissat! Ruokalaulukaan lähde yhtään äänekkäin. Ei nää ruokalaulukaan näin äänekkäin. Sinne pitäisi leksaa ja suu pitäisi olla toi Jalkapallon torvi. piiri. Hei! Uulanen! Ulos! Pikkuinen pelikielto! Punaisten väristä korttia! Hei, mä annan tän, kun mä sanottiin sanottiin tolle Merjalle, että näytettiin Viron sisälle, että mä oon kenttää Ei mun niin se meni oikeesti. Se on ihan... Joo, koeta mitään hauskaa. Komea pallo! Ai jumalauta, nyt! Nyt on paikka. Kiinni. Hyvä. Hyvä. Jatka. Paina. Oi! Piiskaa kappoa. Oi happi on niin ihana. Meillä saa ja yleensä katsako. Oi happi on niin ihana. Oi happi on niin ihana. Meillä saa ja yleensä katsako. Oi happi on niin ihana. Ai vittu. Joo, olihan se aika jalkalta ja näin. Ihan pojaa sitten maailmaa pyykkäs, niin jäädä sukea. Ehkä aavittu miten. Oli ulkopuolella, sen verran ajoitu on juuri. Eihän mulla porttikielto ole koskaan tullut pilkkaan. Jos sä viat vittu Pekka taputa. Älä uijaa. Jos sä viat vittu Pekka, jos sä viat vittu Pekka, jos sä viat vittu Pekka taputa. Ei mulla koskaan Jos porttikielto. sä viat vittu Pekka taputa.
Jos sä viat vittu Pekka taputat. Miksi en mä tiedä. Jos sä viat vittu Pekka, jos sä viat vittu Pekka, jos sä viat vittu Pekka taputat. Joo, Hyvä jo pelaa! Kyllä me Hyvä tiedän, Jani! kännissä Halleja! Se on ihmisellä kyllä asenteessa kyllä. Voi sanoa, että on parantamisen varaa. En mä tiedä, siis mä en oo käynyt siellä uimahallissa kun kerran, mutta niinku vois on niinku Se on meidän ratkaisu. tohon asiaan niinku tietenkin on parantaminen. Se on meidän ratkaisu. Niin, totta kai työdätte se hetki. Teidän ei työtteet näet sitä vuosien päästä. Hyvä! Se syys on. Niin, joo, on. Joo, se on nimenomaan siitä. Niinku, että joo, just mietin, että vuosien verran kun ei näe, niin sit se on eri tavalla, mutta tietysti Vihreä ja valkoinen ura! sit se on niinku Värit ovat sankarten ura! Ura! Otsaaja sekä Kontunen ja Make sekä Henriksson! Akki kakkosen on matka! Vihreä ja valkoinen ura! Ura! Ne värit ovat sankarten ura! Ura! Otsaaja sekä Kontunen ja Make sekä Henriksson! Akki kakkosen on matkalla! Ai se jengi tänne alareunalle. Ai niin joo, oliks se Särkkää ilmavaivoi! Ei se ollut siitäkin, toi leikki. Älä päässä perhettä sillä tavalla kun Beatrice tulee kentän puolelle. Älä Lekso suutu, vaikka me nyt vähän pelleilee. Kohta ei saa mennä toisin. Ei tietenkään, mutta tää oli vaan tällainen, että... Tästä tullaan niinku tälleen saisikkumaisesti. Hakki tekee kohta maali! Hakki tekee kohta maali! Hakki tekee kohta maali! Hakki tekee kohta maali! Ja enemmänkin kuin maali! Hakki tekee kohta maali! Minä tarjosin eilen sieltä tänään, jos näin voi sanoa. Muistatko eilen, kun sieltä jalluu siihen, kun poliisi tai ohi parikasta, niin morjastettiin vaan. Muistatko? Hakki jatkaa peli vaan, ei mitään! Istuttiin maassa. Joo. Se on aika koominen tilanne. Vihreä ja valkoinen ura! Värit ovat sankarten ura! Ura! Otsaaja sekä Kontunen ja Make sekä Henriksson! Hakki kakkosen on matkalla! Vihreä ja valkoinen ura! Ura! Ne värit ovat sankarten ura! Ura! Otsaaja sekä Kontunen ja Make sekä Henriksson! Hakki kakkosen on Tietenkään, se oli vaan... En Tiedät se Lekso, se oli leikki. kato minä luulen, että Se oli leikki tollainen. No. Saaks siitä nyt ottaa? Tere. Paine, paine! Joka yhtä! Kyllä. Varo särkkä takana! Hei! Varmasti. Varo lapaa! Oikeastaan minä tienasin, että ei ole Ai, et oli viimeinen niitti. 88 minuuttia, 90 metriä pelaa. Se oli kyllä aika viimeinen niitti. No hei, ihan oikeesti, me nyt vittuu siitä. Hakkia! Joo, kun mä kuvaan. Ei jätetä hakkia! Ymmärrät sä? Noniin.
Sinun kesti päälle 29 minuuttia. Se on hyvä syöritys, kun Hämeläs kesti 6. Turhaan tänne on sit tulla huutamaan, jos ei saatana... Mikä ei oo todellista? En voi Oi Hapki on! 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 Niin ihana! Oi Hapki on! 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 Niin ihana! On meillä saaja, Ville sekä Sako. Oi Hapki on! Niin ihana! tänne kyyti saada hoidettua. Se just kertoo siitä, että me saadaan kyyti hoidettua. Joo. No vähintään. Ois nyt Tuomarit pari liikaa eilen. Hei, eikö kun haluttu kyydin? Ei se enää pelin tilannetta. mikään nukkumaan tähän. Ja me tein sulle velveet showin. Semmonen kevyt hapetus. Kevyt hapetus. No niin ylöspäin vaan! Mitä? Lyödään täällä matsin jälkeen tappelee Ei Pekka Sarjan voinut kanssa. minkään. Ei voi liittää nyt Siinä silloin pelin Mikä Konevi? Tuossa se on aika mahdollista. Se 2 maalia. Onks tuolla vielä tuolla pallo vai? Ei voi niin. Ei mut Mikko, mitä sä oot mieltä lentä... Tai lettä? Hyvä Saja! Pallo lentää. Sattu pallo noin kovasti vattaa. Tää oli sellainen pien piikki vittuilu. Taas särkkää! Mulla on ihan sama rajattu, kuinka pitää. Nyt tää on hyvä. Ei selkää! Se ensimmäisiä tatuointi. Toi on muuten soikeasti. Mulla tulee yksi Jos juttu. pummin merkin, niin mie tatuoin. Onks sun kynä? Aja päin! Käsi ulkopuolelle! Hyvä särkkää! Hyvä särkkää! Tietyleekö se on Jättää yksi maali vielä. Mikä ihme pialle kuulotettu? Se on aika huono. Missä sä teet? Ai se Mä haluun yhden jutun ja mä haluun sen VR. Viitala. Soita kun taksimaan. Olet semmonen tyyni. Ei vittu. Suomen lukee Kymensalmessa isot tekstit. Ville Särkkä katsoman suosikki. No ei muuta kuin 3 kissaa päätä, Ville särkkää! Jos sä viat Juudas särkkää taputa! Jos sä viat Juudas särkkää taputa! Jos sä viat Juudas särkkää, jos sä viat Juudas särkkää, jos sä viat Juudas särkkää taputa! Siitä! Oi! Nouselle! Ikävä kyllä, joutuu tunteen. Ikävä kyllä. Paitsi Sakkoonkin aika hyvä pelaaja, ei se jokainen pallo noin Se paljon on vattaa. vitosena maksaa. Eetu vai? Meidän Eetu. No ei, tosi hyvä. Pelästö ja johtaminen! Oi, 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 oi! Tien voisi vinkeä, se on se vuorokaan vuorokaan. Se on hyvä. Kela nyt. Junalippu maksaa. Ei mutta ajattele nyt. Se sanoo tälleen. tohon. Nyt mennään nyt. Kyllä se joku viesti saadaan. Oi, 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 oi!
Ottelun päättynyt. Seuraava kotiattelu.